Moikka kaikille. Tänään on tämä on jo toinen video tälle päivälle, mutta se ei haittaa, koska on ollut hieno päivä. Voitettiin, niin avasin karhun oluen. Voiton kunniaksi. Kannatti ostaa etukäteen eilen. Kippis. 2 on jääkaapissa vielä, että sopivasti. Ei ole liikaa. Ostin nyt 12 eilen. Onneksi jäi 3 jäljellä. Kaikki kaikkiaan tälle päivälle. Vässäts! Voi jossa tonneen ihanaa, missä hauska asset, voi jossa tonniin tehdästä, hei hei. Hatun johollamme mennään mestariks, hatun johollamme mennään mestariks, ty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 t
keskeytä kautta, niin S voittaa mestaruuden tällä kaudella 2020-2021. Se on, nyt se on moro. Ja Pasi Ryhäsellä alkaa muuten multilivelähetys. Menkää kaikki sinne, ketä haluaa. Moro!